Olen Markku Lehmus ja ennustepäällikkönä Etlassa ja luennon aiheena on koronaviruspandemia, eli tämä kriisi, mitä juuri nyt eletään. Eli mitä siitä tiedetään tällä hetkellä? Ensin meillä on hyvä lähteä liikenteeseen hieman tämmöistä niin kuin teoreettisesta kehikosta. Yritetään vähän ymmärtää, että mitä tällainen pandemiashokki tarkoittaa talouden kannalta. Eli me voidaan ajatella, että tämä pandemia on ikään kuin täysin eksogeeninen shokki talouteen. Se tulee niin kuin täysin talouden ulkopuolelta. Toisin kuin vaikkapa finanssikriisi, joka syntyy ikään kuin talouden sisäsyntyisin mekanismein. Sen sijaan tämmöinen koronaviruksen kaltainen pandemia tulee täysin talouden ulkopuolelta ja on sitten täysin eksogeeninen. Eli sitä voidaan verrata luonnonkatastrofeihin, vaikkapa maanjäristykseen tietyllä tavalla, ainakin tämän mekanismin perusteella. Okei, meillä on tämä eksogeeninen niin kuin luonnonkatastrofi-shokki, joka on tämä ensisijainen shokki, mutta sen lisäksi yhteiskunta organisoi oman shokkinsa, joka on näitä pandemian pysäyttämistoimia, eli talouden sulkutoimia. Ja niitä pysäyttämistoimia organisoidaan tietysti sen takia, että halutaan hillitä tällaisen pandemian terveysvaikutuksia. Halutaan taata se, että kaikille riittää mahdollisuuksia hoitoon ja tehohoitokapasiteetti on myös riittävä suhteessa siihen, mitä tällainen pandemia vaatii. Eli meillä on eksogeeninen pandemiashokki ja silläksi tulee tämä yhteiskunnan organisoima pandemian pysäyttämisshokki. Ja jos me katsotaan sitä mallikehikossa, jossa on kokonaistarjonta, joka on tämä käyrä, joka on nouseva funktio hinnoista, eli AS, Average Supply. Sitten meillä on myös kokonaiskysyntä, joka on laskeva funktio hinnoista. Niin nyt kun meillä tulee tämmöinen negatiivinen tarjontashokki talouteen, eli aletaan sulkea taloutta, pistetään kahvilat ja ravintolat ja baarit kiinni, eli lopetetaan taloudesta se ei-välttämätön osa sen toiminnasta, niin tarjontakäyrä siirtyy ylöspäin, eli tarjonta supistuu. Ja jos tämä shokki jäisi vain tähän, että tulisi ainoastaan tämä pandemiashokki ja talouden organisoima pandemian pysäyttämisshokki, niin se johtaisi vain siihen, että itse asiassa meillä kysyntä laskee, eli täällä alhaalla on työllisyys X-aksilla, mutta hinnathan nousee silloin, kun meillä on negatiivinen tarjontashokki. No, tähän se ei kuitenkaan lainkaan jää, vaan itse asiassa saman aikaan, kun meillä on tarjontashokki taloudessa, niin meillä on vielä voimakkaampi kysyntäshokki. Ja kysyntää tosiaan kuva tämä average demand käyrä tässä kuviossa. Eli meillä tulee saman aikaan hyvin voimakas kysyntäshokki. Ja tarkalleen ottaen itse asiassa nyt ainakin arvioidaan, että niin kuin lyhyellä aikavälillä tämä kysyntäshokki on jopa voimakkaampi kuin tarjontashokki. Ja mistä me tiedetään se, niin muun muassa siitä, että markkinoiden odotukset inflaatiosta on pienentyneet. Eli meillä on itse asiassa niin kuin deflatorisia odotuksia inflaation kehityksestä. Näin niin kuin talouden ennustajat on tätä mieltä ja ylipäänsä me voidaan tätä yrittää katsoa myös muun muassa inflaatiosuojattujen valtionlainojen korkojen avulla. Eli näiden kautta me voidaan arvioida, että markkinat on sitä mieltä, että tämä on deflatorinen shokki. Ja suomeksi tarkoittaa sitä, että itse asiassa tämä on lyhyellä aikavälillä voimakkaammin vielä kysyntäshokki kuin tarjontashokki. Ja nyt meillä on voimakas negatiivinen kysyntäshokki, kysyntäkäyrä siirtyy alas ja nähdään, tässä on niin kuin tämä pandemian jälkeinen tasapaino, me voidaan kuvata näillä käyrillä, siis näillä käyrillä, joita ei ole väritetty, jotka on yhtä viivaa, niin tätä uutta tasapainoa, joka toteutuu matalammalla työllisyystasolla ja matalammalla inflaatiolla. No, jos talous, niin kuin jos ei tehtäisi mitään, että finanssipolitiikkaa ei tehtäisi, eikä rahapolitiikkaa, niin tosiaan ensin päädyttäisiin tähän tasapainoon, jossa työllisyys on matalammalla tasolla ja inflaatio on matalampi, niin ajan myötä talous sopeutus uuteen tasapainoon, tarjontakäyrän sopeutus tähän pienentyneeseen kysyntään, koska tämä tasapaino täällä kuvataan saman aikaan myös niin kuin tavoiteinflaatiota. Ja pitkällä aikavälillä hinnat sopeutuu kohti tämmöistä niin kuin tasapainoa. Jos meillä on saman aikaan pienempi kysyntä ja pienempi tarjonta, mutta me ei kuitenkaan haluta näin tehdä, että haluta sitä, että talous päätyisi näin surkeeseen tasapainoon, vaan saman aikaan kun me suljetaan taloutta, niin itse asiassa me myös tehdään tämmöisiä elvyttämistoimia. Eli halutaan ikään kuin tuoda luottamusta yhteiskunnan toimijoille, yrityksille ja kotitalouksille siitä, että,
että me päästään myös tämän vaikean vaiheen yli. Et sitten kun tämä pandemia on ohi, niin yritykset voi jatkaa toimintaa, kotitalouksilla on vielä mahdollisuuksia kuluttaa. Eli yritetään ikään kuin rakentaa siltaa tämän vaikean lyhyen aikavälin vaiheen yli. Ja mitä se tämmöisessä mallikoissa tarkoittaa, on se, että itse asiassa me niin kuin finanssipolitiikalla pyritään nostamaan tätä kysyntäkäyrää, eli AD-käyrää. Ja me voidaan nostaa se, jos katsotaan, että tämä käyrä on siirtynyt tähän huonompaan tasapainoon, joka on tässä, niin nyt finanssipolitiikalla nostetaan kysyntää kohti tämmöistä hieman parempaa tasapainoa, jossa voi sanoa, että jonkin verran työpaikka tietysti menetetään, me ei voida finanssipolitiikalla täysin korvata sitä, mitä nämä talouden sulkutoimet aiheuttaa, eli voidaan ajatella, että me päästään tämmöiseen parempaan tasapainoon, jossa on hieman korkeampi työllisyys ja inflaatio on lopulta tavoitteessa. Ja siinä tasapainossa me ei menetä niin paljon työpaikkoja, jota kuvaa tämä osa tästä katkoviivasta, kuin me menettäisiin, jos ei menetäisi mitään. Mutta yhteiskunta antaa yrityksille tukea, antaa myös kotitalouksille tukea siitä, että voidaan rakentaa luottamusta tämän vaikean vaiheen yli. Niin päästään hieman parempaan tasapainoon, mutta tietenkin tässäkin täytyy sanoa, että yhtä kaikki tämäkin tarkoittaa työpaikan menetyksiä. Saman aikaan, kun me pysäytään taloutta, suljetaan ravintoloita, niin me ei voida kaikkia työpaikkoja kuitenkaan pelastaa. Ja sehän tilannehan olisi mieletön, että saman aikaan, kun yhteiskunta sulkee taloutta toisella kädellä, niin se toisella kädellä koittaa pelastaa ne työpaikat. Eihän ihmisillä, vaikka niillä antaisi lisää rahaa, niin ei me voida kuluttaa samalla tavalla, koska ravintolat on kiinni, tällainen yksinkertaistettu esimerkki. Eli osa työpaikoista voidaan pelastaa, ja sitä juurikin yhteiskunta tekee näillä finanssipolitiikan toimilla, jossa yrityksiä tuetaan ja myös kotitalouksia tuetaan tämän vaikeimman vaiheen yli. Se pitää kuitenkin todeta heti alkuunsa, että tämmöinen talouden sulkeminen on hyvin kallis toimenpide. Se synnyttää suuria kustannuksia lyhyellä aikavälillä. Eli tämä, että me niinku pakotetaan tätä tarjontakäyrää ylöspäin, supistetaan talouden tarjontaa, niin itse asiassa tämmöinen OECD arvioi, että tämmöinen yhden kuukauden talouden sulkeminen maksaa 2-3% vuositason BKT:stä. Tarkastellaan kohta tätä hieman tarkemmin, että mitä tämmöinen talouden sulkutoimenpide mahdollisesti datan perusteella merkitsee. Mutta samalla tosiaan, kun yhteiskunta organisoi shokkia, niin tosiaan se, että se on myös hyvin kallista. On myös hyvin kallista suojata ihmisten terveyttä ja mahdollistaa se, että voidaan hillitä tämmöisen pandemian terveysvaikutuksia. Mutta kuitenkin nyt me puhutaan tämmöistä lyhyen aikavälin trade-offista niin kuin terveyden ja talouden välillä. Tämä on ehkä totta niin kuin lyhyellä aikavälillä, ja päättäjät joutuvat tämän vaikean valinnan tekemään, että missä määrin taloutta suljetaan, niin vaikka tämä lyhyellä vaiheella tämä trade-off on olemassa, niin pitkällä aikavälillä mitään tällaista talouden ja terveyden trade-offia ei ole, vaan itse asiassa tietysti terveys ja talous tukee toisiaan. Hyvä terveyden taso ja laatu tarkoittaa myös hyvinvoivaa taloutta ja talouskasvua. Eli tämmöinen trade-off on tietyllä tavalla näennäinen, se on lyhyen aikavälin trade-off. Se on lyhyellä aikavälillä totta, mutta jos katsotaan asiaa keskipitkällä aikavälillä, ne kumpikin tukee toisiaan, eli terveystalouskasvu tukee toisiaan, mitään trade-offia ei olemassakaan. Mutta just niin kuin äsken mainitsin, nämä hankalat päätökset liittyy siihen, että miten ajoittaa näitä rajoitustoimia, sulkutoimia oikein, miten ajoittaa ne ja miten asettaa ne sopivan suuruisina, koska tiedetään, että ne kuitenkin maksaa työpaikkoja, maksaa BKT:tä. Ja tähän just, sit kun me yritetään, tai päättäjät yrittää asettaa näitä sulkutoimia oikein, niin totta kai tarvii epidemiologia analysoimaan sitä, että mitä tälle epidemialle tai pandemialle tapahtuisi, jos ei sitä rajoittaisi lainkaan. Tietysti täytyy sanoa, että johtaisihan sekin suuriin lyhyen aikavälin kustannuksiin, koska osa ihmisistä olisi sairaana, terveydenhuolto olisi ylikuormittunut, ja myös sitä kautta, että osa ihmistähän ei uskaltaisi myöskään käydä ravintolassa, käydä ulkona ja kuluttaa. Eli missään tapauksessa ei ole niin, että tämmöinen pandemia ei maksaisi mitään silloin, kun mitään tämmöisiä talouden sulkutoimenpiteitä ei tehtäisi. Mutta totta kai päättäjät on vaikea valinnan edessä, eli miten ajoittaa näitä sulkutoimia oikein ja minkä suuruisena, ja sitten lopulta, johon vaiheeseen toivottavasti päästään kesällä, että miten näitä sulkutoimia aletaan myös sitten purkaa.
No, äskeinen malli oli aika yksinkertainen. Jos katsotaan hieman monimutkaisemmalla mallilla vielä, teknisemmällä mallilla tätä pandemiatilannetta, niin sitä voidaan myös kuvata tämmöisellä yksinkertaisella uuskeynesiläisellä mallilla. Ja tässä nyt on Y-käyrällä kokonaistuottavuuden kasvu, täällä tämä G, joka tarkoittaa myös talouskasvua, ja sitten X-akselilla on työllisyys. Eli pitkällä, tai ajatellaan, että tietysti talouskasvuja määrittää myös tuottavuuden kasvu, tai tuottavuuden kasvu määrittää talouskasvu, ja se myös määrittää pitkällä aikavälillä työllisyyden tasapaino. Ja kuvataan tätä tuottavuuden ja työllisyyden yhteyttä tällä GG-käyrällä. Nyt meillä tämmöisessä uuskeynesiläisessä mallissa tulee tämä pandemiashokki, niin tämä tasapainokäyrä tuottavuuden ja työllisyyden välillä tippuu alas. Eli kun tulee tämä pandemiashokki, niin tässäkin mallimaailmassa ihmiset ei uskalla kuluttaa, yritykset ei uskalla investoida. Pitkällä aikavälillä se johtaa myös siihen, että tuottavuus heikkenee ja sen takia pudotaan alemmalle tasapainokäyrälle, jossa on alempi tuottavuuden kasvu ja alempi työllisyys. No, nyt kun just tässä on myös piirretty tähän saman kuvioon tämmöisen kokonaiskysynnän kysyntää kuvaava käyrä, ja se itse asiassa taittuu täältä alhaalta näin niin kuin vaakasuoraksi sen takia, että korkoja ei voida laskea hirveän paljon alle nollan, niin nyt kun tulee tämä pandemiashokki, niin me kuvataan taas sitä talouden tasapainoa kohdassa, jossa tämä tuottavuutta kuvaava käyrä ja kokonaiskysyntää kuvaava AD-käyrä kohtaa toisensa. Eli voi sanoa, että jos käy hyvin, tai tavallaan hyvin, niin hyvin kuin tämmöistä tilanteessa voi käydä, niin talous päätyy tähän tasapainoon, missä kohtalainen työllisyys ja kohtalainen tuottavuuden kasvu, eli G. Toisaalta voi olla, että tässä tilanteessa, jos negatiiviset odotukset alkaa ruokkia itseään, tämmöiset niin kuin animal spirits, eli tämmöiset tämmöiset tunneperäiset reaktiot ja tämmöiset negatiiviset odotukset, sit kun ne alkaa käynnistyä, ne alkaa lopulta toteuttaa itse itseään, niin voi ollakin, että päädytään tämmöisen hyvin alhaisen työllisyyden tasapainolle, jossa on myös hyvin alhainen talouskasvu. Eli ei ole varmaa, että me ollaan tässä kohtalaisen työllisyyden tasapainolla, vaan voi olla, että talous suistuu tämmöiseen ikään kuin huonompaan tasapainoon, jota me kuvataan sitten tämmöistä likviditeettiansan tasapainolla. Ja kuten tuossa aiemmin mainitsin, niin tässä niin kun tilanteessa, jossa länsimaatkin nyt on, niin korkoja ei voi juurikaan laskea enää negatiivisemmaksi. No hieman sitä peliä voidaan pelata, mutta näyttää siltä, että kauhean kovasti negatiivisia ohjauskorot, keskuspankkien ohjauskorot ei voi olla. Niin mitä me tarvitaan tämmöisessä tilanteessa on finanssipolitiikka. Eli finanssipolitiikalla me voidaan, eli kysyntää, kun valtio voi lisätä kysyntää, niin sitä kautta me voidaan nostaa tämä talous niin kohti tämmöistä parempaa tasapainoa, jossa taas kerran ollaan sitten hieman korkeammalla työllisyyden ja tuottavuuden tasapainolla tässä GG- ja AD-käyrän tasapainossa. Ja mitä tämmöisiä tuottavuutta nostavia finanssipolitiikan toimia voisi olla, niin ne on nimenomaan vaikka julkiset investoinnit tai taikkapa yritysten investointien tukeminen. Ja näin me voidaan ikään kuin varmistaa se, että talous ei ajaudu ainakaan tämmöiseen huonoon tasapainoon, vaan päinvastoin me voidaan parhaimmassa tapauksessa jopa saavuttaa varsin kohtalainen tasapaino, ainakin pitkällä aikavälillä tai keskipitkällä aikavälillä siinä vaiheessa, kun pandemiasta aletaan päästä hieman eroon. No, tämä on ehkä hieman tekninen tapa tarkastella tätä asiaa. Tämä malli on mun mielestäni ehkä vähän helpommin luettavissa, mutta täältä löytyy lähdeviittaus, jos haluatte tutustua muun muassa tähän malliin tarkemmin. Edellinen malli on itse asiassa Paul Krugmanin tämmöinen esimerkkimalli, mitä hän on käyttänyt. No, jos nyt vielä pysytään teoriamaailmassa toistaiseksi, mennään pikkuhiljaa kohti empiriaa. Mitä me sitten oikeastaan tiedetään tämmöistä pandemian taloudellisista vaikutuksista? Meillä on jonkin verran joitakin tutkimuksia niistä, mutta tietenkin aika vähän, koska näitä pandemioitahan meillä on ollut hyvin harvoin, että edellisen kerran paha pandemia on ollut reilu 100 vuotta sitten, Espanjan tauti. No, me voidaan kuitenkin jotenkin koittaa arvioida näitä pandemian taloudellisia vaikutuksia, ja se voidaan muun muassa tehdä tämmöisellä makromallin rakentamisella, joka kalibroidaan vastaamaan tässä tapauksessa Britannian taloutta, ja semmoisen mallin avulla pyritään
arvioimaan, että miten paljon nämä pandemian pysäyttämistoimet aiheuttaa tällaisia kustannuksia. Ja ainakin näin niin kuin tämmöisessä koronaviruksen tapauksessa kaltaisessa pandemiassa, joka on kohtalaisen vaarallinen, mutta ei kuitenkaan äärimmäisen vaarallinen, niin nämä taloudelliset kustannukset syntyy ennen kaikkea näistä pysäyttämistoimista. Et sen takia tämmöinen malli, joka keskittyy näiden pysäyttämistoimien, talouden sulkutoimien analysointiin, niin on järkevä, vaikkapa koronaviruksen tapauksessa. No mitä se tutkimus kertoo? Se tutkimus kertoo, että erityisesti koulun sulkeminen on sellainen toimi, joka heikentää talouden aktiviteettia. Tietysti kun koulut on kiinni, niin vanhemmatkin joutuu jäämään kotiin, eikä kaikki pysty tekemään etätöitä. Niin tällaisen tutkimuksen perusteella Britanniassa muun muassa koulujen sulkeminen 4 viikoksi vähentäisi Britannian BKT:ta 0,6% ensimmäisen vuoden aikana. Jos koulusulkuja jatketaan 13 viikkoa, se vähentäisi Britannian BKT:ta 1,4% ensimmäisenä vuotena. Sama tutkimus myös näyttää sen, että ravintolan sulkemisella on myös merkittäviä BKT-vaikutuksia. Mutta vielä suuremmat vaikutukset tulee tämän tutkimuksen mukaan koulujen sulkemisella. Eli tämä tutkimus päätyy siihen, että ratkaisevaa on se, että kuinka paljon nämä pandemian rajoittamistoimet itse asiassa vähentää työpäiviä. Ja tutkimuksen yksi tekijä on itse asiassa tämmöinen Oxford-yliopiston proffa kuin Simon Renlewis, niin hän nyt tämän tutkimuksensa perusteella, aiemmin tehdyn tutkimusten perusteella, arvioi tätä Britannian nykytilannetta ja päätyy siihen, että näillä Britannian hallituksen pysäyttämistoimilla ottaa vähän kantaa siihen, kuinka ne kestää, niin hänen mukaansa Britannian BKT supistuu enemmän kuin 6% tänä vuonna. Tätä arviota voi käyttää myös kuvaamaan ehkä Suomen taloutta, koska Britanniassa ja Suomessa on hyvin samankaltaisia sulkutoimenpiteitä tällä hetkellä. Olkoonkin, että Suomi lähti niihin ehkä hieman aiemmin jo. Okei, me puhutaan tässä tapauksessa nyt näistä pandemian tarjontapuolen talousvaikutuksista. On puhuttu siitä, että miten nämä pysäyttämistoimet vaikuttaa mahdollisesti BKT:hen, mutta sen lisäksi meidän pitää tässä maailmassa miettiä vielä sitä, että itse asiassa nämä tarjontapuolen vaikutus, jos jotain, on todennäköisesti vain voimistuneet. Ja se johtuu siitä, että näitä yritykset on entistä enemmän riippuvaisia tämmöistä monimutkaisista tuotantoketjuista. Eli tuotanto on hajautettu hyvin moneen eri maahan, ja kun jossakin maassa tapahtuu tämmöinen epidemia, niin totta kai yrityksen on vaikeampi saada sitten näitä välituotteita, tuontikomponentteja tuotantoonsa. Et meillä on Etlassa Alijyrkö ja Kuusen tekemä tutkimus tästä aiheesta, ja tutkimus havaitsee sen, että muun muassa Suomessa lääketeollisuus, elektroniikkateollisuus ja moottoriajoneuvoteollisuus tai moottoriajoneuvojen tuotanto on sellainen, joka on hyvin herkkä tämmöiselle tuotantoketjujen häiriöille. Eli tällaisia on meilläkin odotettavissa toki. Okei, tässä vaikka nyt on ollut näissä viimeisimmissä tutkimuksissa nyt paino, erityisessä brittitutkimus siinä, että nämä pysäyttämistoimet, ne on kalliita, niistä syntyy suuria taloudellisia kustannuksia. Niin meillä on myös yksi hieman lohduttava tutkimus ehkä nykytilanteen kannalta. Okei, se liittyy tähän Espanjan tautiin, joka oli yli 100 vuotta sitten. Ei tietenkään voi sanoa varmaksi, että kuinka paljon me voidaan sen perusteella päätellä nykytilanteesta. Mutta se, mitä me siitä nyt niin kuin tiedetään, niin tässä tutkimuksessa, joka on Korea ja muiden tekemä, yhdysvaltalaisia ekonomisteja, ja työskentelee Yhdysvaltojen muun muassa New Yorkin keskuspankissa ja sitten myös MIT:ssä yksi tekijöistä, eli voidaan päätellä, että ainakin tekijät pitäisi olla uskottavia, niin tässä tutkimuksessa päädytään siihen, että ne Yhdysvaltojen osavaltiot, jotka asetti pandemialle tämmöisiä ei-lääketieteellisiä pysäyttämistoimia, muun muassa tämmöisiä sulkutoimenpiteitä ja sosiaalisen etäännyttämisen toimenpiteitä. Ja ne osavaltiot, jotka asetti ne varhaisessa vaiheessa ja hyvin voimakkaina, niin itse asiassa nämä samat osavaltiot myös elpy nopeammin sitten, kun tämä pandemia hellitti, eli Espanjan tauti hellitti. Eli tämän perusteella meillä ei todellakaan olisi mitään niin kuin trade-offia tämän niin kuin talouden ja terveysvaikutusten välillä, että näissä osavaltioissa myös säästettiin ihmishenkiä ja samalla niissä myös päästiin nopeampaan talouden kasvuun sitten, kun pandemia hellitti tämän tutkimuksen mukaan. Toki tämä on yksi tutkimus ja
liittyy tähän Espanjan tautiin yli 100 vuotta sitten. Siitä ei tietenkään ihan suoraan voi päätellä asioita tälle päivälle. Mutta se pitää käyttää sitä tutkimusnäyttöä, joka meillä on olemassa tämmöisestä pandemian kaltaisesta tilanteesta näyttöä. Meillä on vähän pandemioita, hankalia pandemioita onneksi ollut harvoin, verraten harvoin historiassa. Tietysti aiemmin niitä on ollut enemmän, mutta tässä niin kuin nykymodernissa historiassa. Tietysti voidaan vielä juuri sen takia, koska näissä modernissa historiassa tämmöisiä hankalia pandemioita on ollut vähän, niin on hyvä käydä pikkusen tarkemmin läpi tätä Espanjan tauti pandemiaa reilu 100 vuotta sitten. Ja tässä on tämmöinen lääketieteen julkaisu, jossa on sitten verrattu eri Yhdysvaltojen isoja kaupunkeja ja millaisia pandemian pysäyttämistoimia siellä otettiin käyttöön. Eli millaisia talouden sulkutoimenpiteitä ja sosiaalisen etännyttämisen toimenpiteitä näissä isoissa kaupungissa otettiin käyttöön. Ja sitä kuvataan näissä graafeissa tällä harmaalla alueella, eli näitä toimenpiteitä. Ja milloin ne otettiin täällä alhaalla, X-aksella on aika. Ja sitten mikä tämä käyrä on, se on normaalin odotetun ylittävä kuolleisuus per 100 000 asukasta. Eli tästä voidaan taas nähdä, että esimerkiksi Philadelphia, jossa näitä pandemian pysäyttämistoimia asetettiin verraten myöhään, niin siellä nähtiin hyvin voimakas piikki näissä Espanjan taudin aiheuttamiskuolemissa. Olkoinkin, että tämä epidemia kestänyt kauaa, mutta se oli hyvin raju ja sillä tavalla dramaattinen. Sitten meillä on täällä positiivisena esimerkiksi New York, joka asetti tämmöisiä sosiaalisen etännyttämisen ja talouden sulkutoimia hyvin varhaisessa vaiheessa, reilusti ennen kuin epidemia alkoi tulla, niin nähdään, että se kuolleisuus ei siellä nouse lainkaan niin voimakkaaksi. Ja se on myös tasaisempi, eli se ei kuormita tietenkään terveydenhuoltoa samalla tavalla. Olkoonkin, että toki 100 vuotta sitten terveydenhuolto oli hyvin erilainen. Sitten tässä nähdään kyllä mielenkiintoisia esimerkkejä, vaikka San Francisco, jossa asetettiin kyllä tämmöisiä pysäyttämistoimia, mutta alettiin luopumaan niistä kenties hieman liian nopeasti, ja silloin tällä epidemialla tuli tämmöinen toinen huippu. Ja tämä on toki se riski, mikä meillä nytkin on, että jos me aletaan liian ajoissa näitä rajoitustoimenpiteitä purkaa, niin voi olla, että se epidemia tulee takaisin ja voimakkaana. Eli tämä on todellakin hyvin vaikeaa asettaa nämä pysäyttämistoimet oikein suuruisena niin, että vältettäisiin tarpeettomia kuolemia, mutta toisaalta niin, että taloudelliset kustannuksetkaan ei voi olla liian suuria. Koska jossain vaiheessahan, jos talous on liian kauan suljettuna, niin alkaa tulla poliittisia ja sosiaalisia ongelmia niin paljon, että se ei kerta kaikkiaan enää ole kestävä. Okei, me voidaan näistä niin kuin jonkin verran ottaa oppia ainakin, kun me käydään nykyään tätä keskustelua, miten asettaa näitä rajoitustoimia oikein. Ja jotain me myös tiedetään yhden tutkimuslaboratorion ainakin, että on se, että ne osavaltiot, jotka Yhdysvalloissa asetti näitä toimenpiteitä ajoissa ja verraten jopa laajoina, niin ne myös sitten elpy paremmin. Että, ja vaikkakin yksi tutkimus, niin ehkä siitä voidaan jotain oppia. No, nyt niin kun tullaan hitaasti kohti nykypäivää. Tässä nyt on puhuttu 100 vuoden takaisin tapahtumista, ollaan puhuttu enemmän tämmöistä niin kun teoreettista kehikosta, mitä pandemia voi aiheuttaa taloudessa mielessä, ja tullaan sitten tähän koronavirukseen, COVID-19-pandemiaan, ja suoraan siihen, että miten voidaan arvioida niitä taloudellisia kustannuksia juuri nyt. Ja tullaan näiden just tämän talouden sulkemiseen aiheuttamiin kustannuksiin. Ja tässä on OECD:n tuore laskelma siitä, kuinka suuria nämä taloudelliset kustannukset, talouden sulkemisen kustannukset on per kuukausi. Tässä kuviossa on kuukausitason BKT, mutta tämän voi jakaa 12, niin päästään tämmöisen vuositason BKT-arvioon. Eli tämän perusteella kuukauden lockdown tarkoittaa 2% menetystä vuositason BKT:ssä muun muassa Kiinassa ja Intiassa. Tämä näkyy täällä vasemmalla nämä maat. Ja se menetys voi olla jopa 3% luokkaa Espanjassa ja Saksassa. Ja riippuen hieman toki näiden talouden toimialan rakenteesta ja tietysti viime kädessä myös kuinka rajuja nämä lockdown-toimenpiteet on. Että niin kuin ollaan nähty, että Italiassa ja Espanjassa on jouduttu jo hyvin rajuihin lockdown-toimenpiteisiin ja
Suomessa esimerkiksi ne on vielä miedompia. Tuossa oli muutama suuri maa. Tässä on sama OECD-tutkimus, jossa on sit verrattu hieman laajempaa maajoukkoa. Ja miksi tämä on kiinnostavaa, niin täältä löytyy muun muassa Suomi. Ja OECD:n mukaan Suomi on näiden maiden joukossa, jossa kustannukset ei ole aivan niin suuria kuin esimerkiksi Saksassa ja Meksikossa. Mutta kustannukset Suomessakin olisi noin 2% vuoden BKT:stä per tämmöinen lockdown-kuukausi. Itse asiassa me ollaan Etlaskin vähän yritetty tätä haarukoida, ja meidän mukaan se on niin kuin vähintään tämä 2% per kuukausi. Se voi olla jopa lähemmäs 3%. Ja samaa mieltä on muun muassa ranskalainen INSEE-tutkimuslaitos, että kustannukset voi olla itse asiassa lähempänä 3% vuositason BKT:stä per lockdown-kuukausi. Ja itse asiassa OECD on samaa mieltä muun muassa Espanjan ja Saksan tapauksessa, että ne olisi hieman suurempi, eli kenties jopa 3% luokkaa per lockdown-kuukausi. Mutta näin voidaan siis arvioida, että se lockdown-kuukauden hinta on kutakuin 2-3% vuositason BKT:stä. Ja tätä voi tietysti arvioida näin niin kuin lineaarisesti eteenpäin, että jos lockdown kestää 2 kuukautta, niin se tarkoittaa 4-6% BKT:stä, ja 3 kuukautta on 6-9% BKT:stä ja niin poispäin. Tosiasiassahan nämä kustannukset kyllä luultavasti ei nouse ihan lineaarisesti, vaan ne nousee voimakkaammin. Että mitä kauemmin tämä lockdown kestää, sitä enemmän konkurssia alkaa tulla. Eli jossain kohtaa tulee tämmöinen kipupiste ja yhä enemmän yrityksiä alkaa mennä nurin. Ja todennäköisesti nämä kustannukset itse asiassa kasvaa epälineaarisesti suhteessa siihen, että kuinka kauan tämä lockdown kestää. Okei. Sitten voidaan myös OECD-arvion perusteella hieman tarkastella, että mitkä toimialat tämmöisestä talouden sulkemisesta kärsii. Ja tämän OECD:n tässä nyt on verrattu muutamia maita, ja tässä on taas kuukausitasolla laskettu BKT-vaikutus. Nämä on itse asiassa ihan suoraan nämä samat palkit, mutta että nyt vaan nämä palkit on jaettu eri toimialavaikutuksiin. Ja nämä tulosten mukaan, OECD:n mukaan, suuria kärsijöitä tämmöistä lockdown-talouden sulkemisesta on muun muassa ammatilliset, tekniset ja kiinteistöalan palvelut, jota kuvaa itse asiassa tämä vihreä osa tätä palkkia näissä eri maissa. Eli täällä on ammatilliset, tekniset ja kiinteistöalan palvelut. Myös muut henkilökohtaiset palvelut, eli tämä keltainen osa palkista, ne kärsii suuria taloudellisia tappioita. Eli ylipäänsä palvelusektori toki kärsii tämmöistä talouden sulkemisesta, koska juuri näitä palvelusektorillahan on sellaisia, missä tapahtuu ihmiskontakteja, ja niitähän, nehän tietysti tuntuvasti sitten vähenee tämmöisessä, ei suorastaan ne loppuu silloin, kun osa niistä toimiloista suljetaan. Mutta tämän OECD:n mukaan myös kauppa, eli tässä näissä pylväissä tämä violetti väri kuuluu toimialaan, joka kärsii hyvin voimakkaasti. Ja tässä tietysti voidaan niin kuin arkiarjalla ajatella, että se on tietysti erikoistavarakauppa ja autokauppa. Jos olette kulkenut tuolla kauppakeskuksessa, niin aika hiljaiselta näyttää tällä hetkellä. Vaateliikkeessä kauppa ei käy, huonekaluliikkeessä ei myöskään. Autokauppa todennäköisesti romahtaa useita 10%. Tästä meillä on jo Yhdysvalloista joku ensimmäinen arvio, että se olisi luokkaa 40% kuussa se autokaupan romahdus. Eli autokauppa ja erityistavarakauppa, mutta toki myös tukkukauppa jossain määrin on niitä kaupan aloja, jotka kärsii voimakkaasti, eli osana tätä violettia pylvästä eri maissa. Eli useiden prosenttiyksikköjen BKT-vaikutus tulee jo pelkästään kaupan menetyksistä per lockdown-kuukausi. Mutta tietenkään tämä ei koske niinkään päivittäistavarakauppaa. Niin kuin hyvin tiedätte, niin ihmisethän kyllä hamstraa sitten ruokaa ja muitakin tavaroita, eli päivittäistavarakauppa ei niinkään kuulu kärsijöihin. Ihmisen pitää kuitenkin syödä edelleen, ja kun ravintolat on kiinni, niin ostetaan ruokaa kenties enemmän kotiin. Eli näin OECD-selvityksessä. Suuria kärsijöitä kiinteistöalan, ammatilliset ja tekniset palvelut, muut henkilökohtaiset palvelut, johon voi lukea vaikka parturit, aika ilmeistä. Selväs kauppa ja erikoistavarakauppa, autokauppa kärsii näistä lockdownista. Ja tässä OECD-vertailussa sit näkyy, että miksi esimerkiksi Saksa kärsii sit vielä enemmän kuin muut maat, niin
juontuu taas siitä, että Saksassa teollisuuden merkitys on suuri. Eli myös teollisuus kärsii, koska itse asiassa joissakin maissa, niin kuin Italia jopa, niin kuin tehtaita joutuu laittaa kiinni. Ja toisaalta teollisuus myös kärsii siitä, että se ei saa välituotteita. Nämä toimintaketjut tai tuotantoketjut ei toimi eri maiden välillä. Ja Saksassa, jossa on suuri teollisuuden toimiala, niin näkyy tämä punainen palkkion verraten laaja verrattuna näihin muihin esimerkkimaihin, eli Kanadaan, Ranskaan ja Britanniaan, Italiaan ja Yhdysvaltoihin. Tietysti tässä näkyy myös se, että hotelli- ja ravintola-ala kärsii, eli se on tämä oranssi osa palkkia tässä keskellä. Tämän perusteella näyttää siltä, että itse asiassa se kärsimys ei ole kauhean suuri. Voisi intuitiivisesti sanoa, että tämä OECD luultavasti vähän aliarvioi tämän alan menetyksiä, koska on aivan ilmeistä, että hotellit on tyhjiä ja ravintolat on tyhjiä ja niin edelleen. Koska tietysti ravintolat on tyhjiä myös sen takia, että niitä on suljettu. Eli okei, tämä kuvio voi selittyä sillä, että nämä toimialat on hyvin työvoimavaltaisia, mutta arvonlisä mielessä ne ei ole niin suuria. Eli tämä on tosiaan BKT, eli viime kädessä kyse on arvonlisävaikutuksista, mitä tässä kuviossa mitataan. Mutta kuitenkin tiedetään, että hotelli ja ravintola kärsii voimakkaasti ja todennäköisesti jos jotain, niin tämä OECD-kuvio vähättelee sen BKT-menetyksiä tai menetyksiä BKT-mielessä. Okei, nyt me ollaan keskitytty näihin lockdowniin ja talouden sulkemisen kustannuksiin. Voidaan tietysti saman aikaan taloudessa tapahtuu paljon muutakin, ja miten paljon tapahtuu, ja itse asiassa samahan nämä lockdown-kuvienkin talousvaikutukset ilmentää, eli nyt tällä hetkellä talouden aktiviteetti putoaa hyvin jyrkästi. Se putoaa aivan poikkeuksellisen jyrkästi, se putoaa nopeammin kuin pitkään aikaan historiassa. Tässä näkyy tämmöinen euroalueen ostopäällikköindeksi vasemmalla ylhäällä. Se ostopäällikköindeksi on tämä vihreä käyrä, näkyy tämä nykyinen pudotus ja täällä on finanssikriisin aiheuttama pudotus. Ja nähdään, että nykyinen pudotus ostopäällikköindeksissä on selvästi voimakkaampi kuin finanssikriisin aiheuttama pudotus. Ja harmaalla näkyy BKT-kehitys, niin nähdään, että tämä korreloi hyvin voimakkaasti BKT-muutosten kanssa. Ja nyt jos me tiedetään, että ostopäällikköindeksit, eli tämmöisten niin kuin yritysten tunnelma on laskenut voimakkaammin kuin esimerkiksi finanssikriisin aikana, ja kun nämä tunnelmat korreloivat hyvin BKT:n kanssa, niin voidaan todeta, että BKT on putoamassa hyvin jyrkästi tällä hetkellä. Se putoaa tällä hetkellä nopeammin kuin finanssikriisin aikana, todennäköisesti euroalueella. Eli hyvin, hyvin dramaattista vauhtia mennään alas, se voi vuositasolla tarkoittaa jopa yli 10% BKT-pudotusta. Muun muassa Suomessa ja muissakin euroalueen maissa. Ainakin sanotaanko tämän vuoden kevään aikana, eli toisen kvartaalin aikana. Tietysti toivotaan, että pikkuhiljaa voidaan taloutta taas ryhtyä avaamaan ja syksyllä sitten päästäisiin jo elpymisen vaiheeseen, mutta hetken aikaa tullaan todella jyrkkään ja voimakkaasti alas. Ja tietysti tässä on niin kuin, tätä tilanteen niin kuin poikkeuksellisuutta voi kuvata monella tapaa. Mä oon tähän vaan poiminut muutaman keskeisen omasta mielestäni hyvän graafin. Eli yksi tapa niin kuvata tätä tilanteen historiallista poikkeavuutta on tässä vasemmalla alhaalla, missä maailman BKT-muutokset. Niin nähdään itse asiassa, että nyt ennakoidaan tälle vuodelle, tässä on Capital Economicsin ennätys, että maailman BKT putoisi tänä vuonna useamman prosentin. Täällä on akselissa yli 3%. Täällä näkyy just finanssikriisi. Finanssikriisissä maailman BKT-muutos oli noin nolla. Se oli ehkä hieman negatiivinen riippuen arvioissa, mutta sanotaanko, että se oli noin nolla. Ja nyt mennään tämmöistä yli 3% putoamisvauhtia mahdollisesti. Tilanne on todellakin historiallinen. Meidän pitää mennä ajassa taaksepäin toisen maailmansotaan, vuoteen 1945, kun talous on pudonnut tällaista vauhtia. Itse asiassa silloin se on pudonnut vielä hieman voimakkaammin, eli yli 5%. 1946 oli vielä pieni pudotus, eli meidän pitää mennä toiseen maailmansotaan, 70 tapahtumia, jotka oli 75 vuotta sitten,
jotta voidaan verrata tätä nykytilannetta ja jotta voidaan ymmärtää se, että mitä tällä hetkellä aktiviteetille tapahtuu. Eli tilanne on todellakin historiallinen ja dramaattisen huono. Tietysti voidaan toivoa, että tämä käänne on myös voimakas sitten ylös, eli ei odota samanlaisiin pitkäkestoisiin vaikutuksiin kuin vaikkapa finanssikriisissä. No, tässä on vielä yksi tapa kuvata tätä tilanteen poikkeuksellisuutta. Tässä on Yhdysvaltojen uudet työttömyyskorvaushakemukset viikkotasolla. Nähdään, että se on ollut tuolla ehkä maksimissaan tuolla jossain 700 000 viikkotasolla finanssikriisi aikana, ehkä 800 000. Tuolla niin kuin muutamissa sadoissa tuhansissa se on pyörinyt 60-luvulta lähtien. Mitä tapahtui tässä nyt sitten pari viikkoa sitten? Käyrä on yhtäkkiä vertikaalinen, eli yhtäkkiä ollaan tuolla 6,6 miljoonan uuden työttömyyskorvaushakemuksen tasolla, jos taso on ollut aiemmin historiassa joitakin satoja tuhansia viikossa. Eli tällä hetkellä niin kuin tilanne on aivan dramaattisen huono työmarkkinoilla Yhdysvalloissa. Uusia työttömyyskorvauksia haetaan aivan ennennäkemätöntä vauhtia. Mutta jälleen kerran täytyy sanoa, että tämä tilanne tuli hyvin nopeasti. Tämä talous, kun laitettiin Yhdysvalloissakin nyt pitkälti kiinni, palvelut laitettiin kiinni, Yhdysvallathan on hyvin, hyvin riippuvainen palvelualoista, niin, ja työmarkkinathan on siellä reagoi hyvin nopeasti ja joustavasti, niin kerta kaikkiaan niin kuin hyvin lyössäessä hirveän moni ihminen sai kenkää, sai potkut, jolloin tämä tilanne niin kuin muuttui hyvin nopeasti, ihan parin viikon aikana ja hyvin voimakkaasti, ja se selittää tätä aivan dramaattista muutosta tässä käyrässä. Tietysti kun tässä on uudet työttömyyskorvaushakemukset, niin kyllä tämä tulee nopeasti täältä toivottavasti seuraavana viikkona myös alas. Että se on tämmöinen hyvin nopea negatiivinen piikki, ja jos tämä pandemia saadaan hallintaan, niin näitä uusia työttömyyskorvaushakemuksia ei tulisi tämmöistä vauhtia seuraavien viikkojen aikana. Jonkin aikaa niitä tulee kyllä Yhdysvalloissakin varmasti paljon. Eli tässä nyt on niin kuin muutamalla kuviolla pyritty kuvaamaan sitä aivan poikkeusta tilannetta, missä tällä hetkellä maailmantaloudessa ollaan. Tässä nyt ollaan synkistelty. Yksi tapa synkistellä on juurikin se, että maailmassa ei päästä kovin nopeasti tästä pandemiasta eroon. Että ehkä se talous, vaikka me toivotaan, että tässä niin kuin Suomenkin taloutta voidaan kesällä alkaa jo pikkuhiljaa astettain avata, niin vaikka Suomessa olisikin näin, niin voi olla, että muualla maailmassa, vaikkapa kehittyvissä talouksissa, vaikkapa Etelä-Amerikassa, tämä pandemia yhä pahenee. Ja niin ollen niin kuin maailman talouskasvu ei pääsiskään vielä syksyllä vauhtiin. Ja vaikka Suomessakin talous aukeisi pikkuhiljaa, niin meidän vientimarkkinat ei vedä, jos tämä pandemia jyllää muualla maailmassa. Eli tässä nyt on kuvattu tämmöistä hieman niin kuin synkempää skenaariota. Tässä on maailman BKT-muutos vuoden takaisin nähden tämän vuoden eri kvartaaleilla. Eli nyt mennään tästä toista kvartaalia. On selvää, että tullaan voimakkaasti alas. Mutta tässä nyt on kuvattu vielä sit se tilanne, että itse asiassa jos vielä ei päästäskään syksyllä tämmöiseen elpymisen vaiheeseen, vaan niin kuten sanottu, pandemia vaan vaihtaa paikkaa se pahin vaihe, ja maailmantalous ei kerta kaikkiaan pääse vielä nousuun. Vasta tämän vuoden viimeisellä neljänneksellä päästäisi tässä mallinnuksessa nousuun. Eli tämä nyt kuvaisi tämmöistä niin kuin huonompaa skenaarioita, jossa elpyminen tapahtuisi hyvin hitaasti, ja se voisi vasta hitaasti käynnistyä tämän vuoden viimeisellä neljänneksellä. Ja tämä on tosiaan ranskalaisen pankin tekemä, jossa on käytetty tämmöistä NICEM globaalia makromallia simuloinnissa. Tätä mallia itse asiassa me käytetään myös Etlassa. Tässä on vielä pilkottu sitten osiin, että paljonko tästä BKT-voista tulee ihan suoraan kysynnän menetyksestä, tämä sininen osa palkkia. Sitten tässä on vihreä osa, eli mikä on epävarmuuden vaikutus talouskasvuun. Totta kai, kun ihmiset ei tiedä, kuinka on tämä pandemia kestää, niin ei uskalla oikein kuluttaa. Jotkut ei uskalla poistua asunnostakaan, mutta myös investoinnit menee jäihin, niin siitä kuvaa tämä vihreä osa tästä palkista. Tietysti tässä myös näkyy, tässä on kuvattu sen vaikutus, mikä tulee myös hyödykemarkkinoiden tai raaka-ainemarkkinoiden kautta. Eli raaka-ainehinnathan tulee myös tämmöisessä kysyntäsokissa voimakkaasti alas, niin kuin on nähty esimerkiksi öljyhinnan tapauksessa. Öljyhinta on tietysti tullut alas myös muista syistä. Mutta samaan aikaan muun muassa kehittyvät taloudet kärsii tästä raaka-ainehintojen laskusta,
Ja tässä on nyt seuraavassa kuviossa onkin pilkottu sitten, mistä tämä maailman BKT-supistuminen tulee eri kvartaaleilla. Eli nähdään, että se tulee esimerkiksi tässä kevään aikana, se tulee Euroopasta, täällä on Kiina, tulee muualta Aasiasta oranssi, se tulee Euroopasta tämä vihreä osa palkkia, Yhdysvalloista punainen osa, mutta sitten se tulee näistä raaka-aineen viejistä myös, eli kehittyvistä talouksista tulee tämmöinen sininen pieni palkki. Ja kehittyvissä talouksissa voidaan tässä, ainakin tässä mallinnuksessa olettaa, että se vaikutus vaan, jos jotain, niin kasvaa. Eli ehkä meillä seuraava ongelma saattakin olla se, että vaikka tässä pikkuhiljaa kehittyneissä taloissa, niin kuin Euroopan maat ja Yhdysvallat, niin toivottavasti päästään tästä pandemiasta asteittain eroon, niin itse asiassa se voi olla seuraavaksi kehittyvissä talouksissa hyvin paha. Ja kehittyvät taloudet on tietysti hyvin haavoittuvaisia. Terveydenhuolto ei ole lainkaan samanlaisella tasolla kuin meillä. Ja ne on myös riippuvaisia ulkomaista rahoituksesta. Jo nyt tiedetään, että pääomia on vedetty hyvin voimakkaasti pois kehittyviltä markkinoilta. Voimakkaammin kuin itse asiassa tapahtui finanssikriisin aikana. Niinpä on hyvin mahdollista, että itse asiassa tämä kriisi syvenee tässä loppuvuodessa kehittyvissä talouksissa. Ja vaikka me täällä Euroopassa päästäisikin hieman parempaan vaiheeseen ja Yhdysvalloissakin, niin maailmantalous ei ala elpyä, koska se kriisi on pahin kehittyvissä talouksissa. Mutta tämä on tietysti jonkin verran synkkä skenaario. Toivottavasti ei jouduta näin huonoon tilanteeseen. No, tässä on viimeinen slaidi. Mulla on tässä meidän Etlassa tehty laskelma reilu 2 viikkoa, sitten oikeastaan 3 viikkoa sitten, jos me arvioitiin, että Suomen BKT voisi supistua tänä vuonna 1-5%. No nyt sen jälkeen me ollaan saatu paljon lisää informaatiota. Tiedetään, että Suomessakin näitä talouden sulkutoimenpiteitä on lisätty. Pandemia on mennyt vaan huonompaan suuntaan Euroopassa ja Yhdysvalloissa. Niinpä tästä meidän silloin vielä 5% BKT-supistumisesta on tullut meidän perusskenaarioille. Suomen BKT-supistus 5%. Itse asiassa, jos me tehtäisiin tätä laskelmaa tänään, niin luultavasti voitaisiin päätyä vielä huonompaan perusskenaarioon. Me nyt kyllä silloinkin jo aavisteltiin tämmöistä vähän huonompaa skenaariota, jossa Suomen talous supistuisi 7% tänä vuonna. No, tämmöinen 7% supistuminen, se voi tulla joko siitä, että tämä pandemia jatkuu pahana maailmanlaajuisesti, johon viittasin tässä edellisessä slaidissani. Mutta se voi tulla toki myös siitä, että tästä kriisistä tulee itse asiassa systeeminen. Tämä synnyttää sellaisen määrän konkursseja, tai suuren määrän konkursseja, joka johtaa myös lopulta jonkinlaiseen pankkikriisiin Euroopassa. Ja tietysti tiedetään, että Etelä-Euroopassa pankkisektori on hyvin haavoittuvainen tällaiselle. Eli tästä kriisistä tulee mahdollisesti systeeminen. Ja sitä kautta myös Suomen talous voisi supistua tämän 7%, mikä tässä kuvassa näkyy. Se voi myös supistua yksinkertaisesti siitä syystä, että pandemia pysyy maailmanlaajuisesti niin pahana. Mutta toki systeemisen kriisin todennäköisyys on onneksi pienentynyt viime aikoina sen myötä, kun finanssipoliittiset toimenpiteet on ollut Euroopan maissa ja Yhdysvallassakin aivan historiallisen voimakkaita. Eli finanssipolitiikalla ja myös rahapolitiikalla. Rahapolitiikan elvytyksellä on kieltämättä niin kuin onnistuttu vähentämään sitä todennäköisyyttä, että tästä kriisistä tulisi systeeminen. Ja vähentämään sitä todennäköisyyttä, että Suomenkin BKT supistuisi tämän 7%. Tai itse asiassa me ollaan Etlas myös väläytetty 8% supistumista sen lisäksi. Mut vaikka me niin kuin näillä rahapolitiikan ja finanssipolitiikan toimilla päästäisikin ikään kuin eroon tästä systeemikriisin mahdollisuudesta, niin voi olla, että tämmöinen suurempi sukellus ja hitaampi elpyminen toteutuu yksilöisesti siitä syystä, että tämä pandemia vaan pysyy niin hankalana tänä vuonna. Että talouden avaaminen osoittautuukin vaikeammaksi, kun me vielä nyt odotetaan, ja myös, että se pandemia liikkuu ja vaihtaa vaan kohdemaat. No, viime kädessä tietysti ja tässä vaiheessa toivotaan, että tämmöinen negatiivinen, synkkä 7-8% supistuminen ei Suomen taloudessakaan toteudu, ja pikkuhiljaa voitaisiin myös ryhtyä avaamaan meidän taloutta hitaasti, mutta varovaisesti mahdollisesti tässä kesän aikana. Ja tietysti ehkä tämmöinen hybridistrategia tässä avaamisessa voi olla hyvä. Siihen pitää lisätä voimakkaasti testauskapasiteettia, terveydenhuollon kapasiteettia, mahdollisesti näitä maailman terveysjärjestön suosittelemia jäljitystoimenpiteitä ja karanteeneja. Ja ehkä siihen tarvitaan teknologiasovelluksia. Ja toisaalta myös sitten näiden rajoitustoimien asteittaista purkua, eli talouden asteittaista avaamista. Ja mahdollisesti meidän pitää olla myös valmis reagoimaan, jos epidemia nähdään uusi paheneminen. Eli,
Eli mahdollisesti pitää myös uudestaan sitä asettaa jotain rajoitustoimia, mutta toivottavasti ei, ja toivottavasti ei mennä tähän huonoon skenaarioon ja pysytään tämmöisessä kohtalaisessa BKT-pudotuksessa, eli jota voidaan kutsua tätä 5% BKT-pudotusta, ja kesän jälkeen pikkuhiljaa Suomessakin päästäisiin talouden kasvuun.